Tervetuloa tänne avoimen yliopiston tietoviestinnän pedagogisen työvälineen kurssille. Tänään meillä on tässä ensimmäinen luento, tämä johdantoluento. Luento, ja niille, jotka eivät minun kameraa toimi, niin olen Jari Laru ja toimin täällä Oulun yliopistossa kasvatustieteen tiedekunnassa teknologiatuetun oppimisen ja opettamisen yliopiston lehtorina. Ja aika lailla itsellä on sellainen asenne tähän tietoviestitekniikkaan tai tekniikkaan tuettu oppimisen opetuksiin. Miten se nyt sanotaan, että me en pidä tätä minkälaisena niin sanottuna saluna oviopintona, että tästä noin vaan tullaan huits haits ja haetaan helpot nopat, niin kuin monesti orientoivia opintoja sanotaan, mihin tämäkin kuuluu, vaan pikemmin pyrin tarkastelemaan tätä ilmiötä tämmöisenä ongelmalähtöisenä pakettina, missä sijoitetaan siihen kontekstiin, missä opiskelijat työskentelevät näitä sisältöjä ja käytetään mahdollisimman paljon erilaisia moderneja teknologioita ja välineitä. Eli ei ole semmoisia erillisiä Wordi tai Exceli tai PowerPoint-harjoituksia. Niitä ei nykyaikana kannata pitää, kun niille löytyy YouTubesta koko nippu erilaisia välineitä ja sovelluksia ja muita. Eli esimerkiksi Wordin tai Office-paketin toimintaa voi harjoitella ihan pelillä. Semmoinen peli on olemassa Microsoftilla, joka asennetaan laajennuksena Office-pakettia, ja sitten voi pelata sen läpi. Mutta pistäkää tuohon Q&A-homman niin kysymyksiä, ja tuohan sen kaltainen tuo, mikä tässä oikeassa reunassa, että siihen voi laittaa myös sitten noihin muihin luentoihin, joilla on aikaslotti tuolla olemassa, niin jo ennen luentoa kysymyksiä, jos on mielessä jotakin. Varsinkin kun harjoituksia kohti mennään, niin siellä saattaa teillä tulla kysyttävää, niin te voitte käydä kommunikoimassa sitten siellä asianomaisen päivän luennossa tuossa Q&A:ssa, niin mäkin sitä vähän mulkoilla ja voin teille sitten laittaa sieltä vastauksiakin ihan jo ennen luentoa. Mutta laittakaa joku kommentti, että vieläkö kuuluu, koska mulla ei ole mitään feedback-luuppia tässä, että mä kuulisin, että toimiko tämä homma. No niin. Hyvä, mutta ennenpä seuraavaan diaan. Mulla on nyt tosiaan tämä pöytä PowerPointti, nyt tavallinen PowerPointti käytössä, kun se rupesi temppuilemaan tuo Google Drive jostain syystä tänä päivänä. En tiedä, johtuuko se meidän paikallisesta Google Apps for Education -installaatiosta vai mistä, eli tietohallinnon palvelimista ja muista kuuluu tämän sähkökatkoksia, mutta anyway, nyt on jotakin hämminkiä. Ja ollaan tässä ihan tavallisessa PowerPointissa. Mutta tässä on tämmöinen kuva, josta näkyy, että miten tämä TVT, pedagogisena työvälineenä kurssi, millä te nyt olette, joka kuuluu tähän Oulun yliopiston kasvatustieteen tiedekunnan opintopalettiin, että miten se suhtautuu moniin muihin opintoihin, ja tässä on vain osa, mitä meidän tiedekunnassa annetaan. Eli tämähän kuuluu meidän tiedekunnan orientoiviin opintoihin, ja tämän sisarkurssina on tuommoinen digitaalinen media opetuksessa ja oppimisessa, ja yhteensä näistä kursseista muodostuu 5 opintopistettä. Ja perinteisesti tämä 2 opintopisteen digitaalinen media opetuksessa ja oppimisessa on myös sitten avoimen yliopiston tarjottimella ja paletissa. Ja nämä kurssit, nämä molemmat TVT, pedagogisena työvälineenä ja DIME, nämä ovat semmoisia kursseja, että molempia on hyvin voimakkaasti tänä vuonna kehittämässä kontekstualisoinnin suuntaan, että tuossa ylemmässä kurssissa, millä te nyt olette, niin luokanopettajaopiskelijoilla se on sijoitettu heidän kenttäkouluihin, kylläkin simuloidusti sillä lailla, että harjoitellaan esimerkiksi Ritaharju koulussa, jossa on Microsoftin O365, niin niiden käyttöön, ja sitten on yksi koulu on Haapaveden kunnasta, jossa käytetään sitten Google Apps for Educationia, ja sitten on vielä Oulun kaupungista Jäälin koulu, missä käytetään Pedanettia. Ja kaikki kurssitoteutukset on sitten suunniteltu niin, että niiden varassa mennään. Sitten muita opintoja, mitä tähän liittyy, niin on tietotyön pedagogisia haasteita ja avoin oppikirjaprojekti oli viime vuonna semmoinen kokeilu, että saataisiko me OPE-opiskelijaporukalla tämmöinen avoin oppikirjahanke liikkeelle. Ja siinä päästiin pikkusen eteenpäin, mutta se on tarkoitus jatkaa nyt sitten. Ja sitten voit opiskella koulutustekniikan sivuaineopinnot,
opinnot, jos aihe kiinnostaa enemmän, ja se on ollut avoimenkin tarjottimella takavuosina, mutta ei tällä hetkellä ei ilmeisesti ole. Neuvotteluja siitä on kyllä käyty. Ja sitten voi tehdä kandidaatin työn tai graduun sitten, jos täällä on päiväopiskelijana, tai tulla opiskelemaan, jos on sopivalta suunnalta kandidaatin tutkinto, niin tuohon oppimis- ja koulutusteknologian maisteriohjelmaan. Ja myös on mahdollisuus tehdä sillä lailla, että opiskelee vapaa-valintaisia koulutusteknologian opintoja, jotka on tuossa englanninkielisillä nimillä, koska ne toteutetaan kansainvälisen maisteriohjelman osana. Ja lopuksi sitten tuolta mustanuoli simahtaa tuonne suuntaan, jossa on koulutusteknologian jatko-opinnot ja sitten tohtoriväitöskirja, mihin lopulta omat nämä koulutusteknologian opinnot päättyi tuossa vuonna 2012, jolloin sai väitöskirjan valmiiksi, joka käsitteli opiskelun tukemista mobiililaitteiden ja yhteisöllisten skriptien, jotka voi ymmärtää pedagogisiksi malliksi, niin niiden avulla. Eli käytännössä mobiilioppimisesta puhutaan tuossa omassa väikkärissä. Eli mä oon kulkenut tästä orientoivalta kurssilta, joka oli kovin toisen näköinen vuonna 1997, aina tähän väitöskirjaan saakka. Eli tämä koko polku on tallattu läpi. Ja voi sanoa, että olen edelleen sillä lailla pikkupoikamaisen kiinnostunut näistä asioista, mitä oli silloin, kun pyrin opettajaksi opiskelemaan vuonna 1997. Ja heti hetkestä nolla oli hyvin kiinnostunut näistä asioista. Ja oma positio tässä Oulun yliopiston kasvustieteen tiedekunnassa on tuossa oppimis- ja koulutusteknologian yksikössä, josta tuossa englanninkielisellä osiolla näkyy termejä self-regulated learning, eli oppimisen itsesäätely, ja collaborative learning, yhteisöllinen oppiminen, jotka aika voimakkaita teemoja tuolla meidän tutkimusryhmän taustalla. Ja itsesäätelyllä tarkoitetaan tavoitteiden asettamista ja strategioiden miettimistä, miten joku opittava sisältö saadaan tehtyä ja näin. Ja sitä tälläkin kurssilla harjoitellaan, kun lähdetään tekemään noita harjoituksia ja töitä varsinaisesti, niin luodaan semmoinen suunnitteludokumentti, jossa sitten mietitään, että no miten sen oman työn voisi tehdä, ja mä sitten sitä kommentoin ja näin poispäin. Siinä tulee tuonne itsesäätelysuunta. Ja itse mä olen noita teknologiatuetun oppimisen, eli Technology Enhanced Learning-ihmisiä, niin mun vastuulla tuossa koulutusteknologian yksikössä on sitten tuo syventävä Technology Enhanced Learning 2. kurssi, missä maisteriopiskelijoiden kanssa tehdään sitten erilaisia oppimisympäristöinstallaatioita ja ratkaistaan globaaleja haasteita ja suunnitellaan kaikenlaista jännää ja kivaa. Voisi sanoa, että tämä on ponnahuslauta tämä TVT pedagogisena työvälineenä ja opiskelumielessä tuo TEL 2-kurssi, tuo Technology Enhanced Learning 2 on sitten se viimeinen perälauta, että sen jälkeen ei enää tässä tiedekunnassa tämä aihepiirin kursseja ole. Ja siinä välissä monet työkaverit opettaa sitten erilaisia muita kursseja, mutta mulla on tämä aika hauskasti tämä orientoiva kurssi ja sitten tämä viimeinen kurssi. Mutta sepä näistä tämän tiedekunnan kunnan opinnoista varsinaisesti. Kurssilla käytettävä oppimisympäristö poikkeaa aika paljon siitä, mitä ollaan varmasti totuttu näkemään tässä hitsiläinen, tuohon ei vaihakaan dioja tuonne, vaihtaako se, mulla näkyy tuossa katkenen tuo yhteys, mulla on tuo, no niin, näkyyhän se tuolla, kun pitää mennä oikeaan kohtaan striimiä. Eli tosiaan, mä oon tällä monen tietokoneen loukussa, mutta tuosta se ei ole vielä tullut tuohon näkyvillekään. Nyt näkyy tuo kurssilla käytettävä oppimisympäristö, niin tosiaan tämä poikkeaa aika paljon siitä, mitä monesti vaikka avoimen yliopisto-opetuksessa on meidän yliopistossa, että aika paljon käytetään Optimaa, joka on tämmöinen perinteinen salasanoja ja kirjautumisen takana oleva tämmöinen learning management system, eli tämmöinen kirjaimesti
oppimisen hallintajärjestelmä, oppimisympäristö. Mutta nyt sitten tämä tapa, miten tässä toteutetaan, niin tämä on tämmöinen enemmän hajautettu systeemi. Ja puhutaan paljon esimerkiksi henkilökohtaisesta oppimisympäristöstä, personal learning environmentsista, missä opiskelija rakentaa itse sen välinepolun. Tämä on osittain sen tyyppistä, mutta tässä on tietty vissi polku, mitä nämä välineet, mitä pitkin ne kulkee. Eli yksi on tuo Google Sites, joka on tämmöinen perinteinen nettisivusto, jossa on kurssiaikataulut ja tämmöisiä perusmuuttumattomia sisältöjä. Ja sitten toinen on tuo Google Classroom, joka on sitten paikka, mistä mä annan teille tehtäviä ja jossa on sitten tähän pelillistämiseen, josta kerron myöhemmin, niin siihen liittyvä pistelomake, ja se on väline, jonka avulla mä saan myös teiltä ne tehtävät takaisin ja voin niitä kommentoida ja näin poispäin. Ja sitten YouTube on tuossa sitä varten, että sinne mä kerään vähän tuolta meidän tiedekunnan YouTube-kanavalta, mutta sitten myös muualta soveltuvia luentovideoita, ohjelmaoppaita ynnä muita materiaaleja. Eli mä oon luonut tälle avoimen yliopiston kurssille oman YouTube-kanavan. Se on vielä vähän tyhjä, koska välissä veti syyslomaa ja aikataulu on ollut aika kiireen, että monta triangelia on ollut yhtä aikaa kilisemässä, mutta sinne päin ollaan sinne päin kuitenkin matkalla, eli siellä tulee olemaan sitten materiaalia, ja sitten yhtenä tämmöisenä keskeisenä välineenä on myös Pertrees, eli tämmöinen kuratointiväline, josta myöhemmin sitten harjoituksia kuvatteessa lisää, mutta siinä on periaatteessa semmoinen ajatus, että te yhdessä keräätte tuonne Pertrees-palveluun tämmöisenä linkkiyhteisönä sellaisia materiaaleja, jotka on relevantteja teidän kunkin tämän kurssiin liittyvän tuotoksen tekemisen suhteen. Mutta niin, että muutkin näkevät ne, mitä linkkejä ja resursseja te keräätte, niin siitä on sitten kaikille yhtäläinen ja tasainen hyöty. Eli tämmöinen välinepaletti on tässä niin kuin keskeisistä välineistä. Ja tätähän sanotaan myös nimellä Google Apps for Education, tätä kokonaisuutta. Eli viime syksynä Oulun yliopistossa on aloittanut kokeilukäytössä tämän Google Apps for Educationin käyttämisen. Ja joillekin teille, mitkä olette nyt tässä online, niin teille tämä kafe on konseptina varmasti hyvinkin tuttu. Ja voitte sitten kontribuoida tähän kurssin toteutukseen sitten teidän omia kokemuksia tästä kafe-näkökulmasta. Periaatteessa tässä voisi kuljettaa rinnalla myös esimerkiksi Microsoftin Office 365 ja tehdä sielläkin asioita ja muita näitä vastaavia pilvipalveluita, vaikka mitä Applella on sitten tämä iCloud ja näin poispäin. Mutta en mä näe tässä yhteydessä sitä tarkoituksenmukaisena, että me nyt ahaa, siellä on katkenut yhteys. Joo, se on pikku yhteys katkee, niin silloin täytyy vaan loikata takaisin linjoille niin sanotusti. Joo, niin tosiaan tämä on yksi arkkityyppi, tämä kafe tästä pilvipalveluiden käyttämisestä opetuksen välineen. Eli en nyt tässä yhteydessä lähde rellistämään niin kuin luokanopettajien kanssa täällä kasvokkaan tapahtuvassa opetuksessa, että samassa pienryhmässä on yksi kolmasosa käyttänyt Pedanettia, yksi kolmasosa O365, yksi kolmasosa sitten kafea ja näin poispäin. Mutta teillä nyt on tuo kysymyshomma tuossa, mä koitan vaihtaa sen tuosta näppärästi kätevänä poikana, otan sen pois tuon Q&A-session tuosta ja laitan tilalle tuolta keskustelua. Näettekö te tätä keskustelua? Chattaakäpä tuonne. Tarviiko teidän olla kirjautunut? Teillä on kafe-tunnuksia vielä osalla, tai niin kuin mitään Google-tunnuksia ole, mutta kafe-tunnukset saatte kaikki. Näettekö tämän chatin? Tämä olisi vähän parempi tämä
chatti-ikkuna. Ryhmäkeskustelun nimellä, niin se voi olla, että se vaatii, että totta tuolla kafeen ryhmässä. Ilmeisesti kun kukaan ei tuohon mitään vastaa, niin te ette tonne pääse. Se on sitten myöhemmillä kerroilla meillä käytettävissä. Laitetaan tuo Q&A takaisin tuohon. Eli Jussi Toivomäki kysyy, että Google Classroomin kirjautuminen onnistunut, riittääkö sen Google Plus-tiliin vai pitääkö Kafe luoda tili erikseen? Kyllä Kafe sen pitää luoda tili erikseen ja mä oon teille itse asiassa luonut tilit erikseen jo. Eli mulla on lista, missä on teidän sähköpostiosoitteet, mitkä te olette avoimeen yliopistoon ilmoittaneet ja joo, chatti ei näy ennen kuin te olette Kafeen käyttäjiä. Eli tässä tämä on tämmöinen anonyymi Q&A-sessio, mutta vähän ankea, mutta tälläkin me saadaan vähän kaksisuuntaisuutta tähän nyt tällä hetkellä. Mutta tosiaan teille on kafetilit, mikä ei näy? Niin chatti ei näy, joo, sori. Mä oon vähän hidas rele itsellä, niin mäpä katson tuosta, näkisinkö mä sen taulukon tuolta Excelistä, niin millä ne on, ja vielä kurkkaanpa tuolta Google Administa kanssa, että minkälaisilla tunnuksilla te siellä ootte tuolla toisella koneella, mutta mennäänpä tästä eteenpäin. Hetkinen, väärä näyttö. Mulla on täällä kokonaista 4 näyttöä täällä työhuoneessa. Noin, ja sitten sosiaalisessa mediassa yleensä, niin yksi paikka semmoinen, missä voi kysellä ja rupaatella kurssiin liittyen monenlaista, niin on tämä kurssin Facebook-ryhmä. Se on yhtä aikaa ryhmä luokanopettajaopiskelijoille, joka on tällä kurssilla tällä hetkellä, ja sitten teille avoimen yliopisto-opiskelijoille. Tämä yhteisryhmä oli käytössä myös tuossa digitaalisen median kurssilla viime keväänä, jossa oli avoimen yliopisto-opiskelijat ja sitten tiedekunnan opiskelijat samanaikaisesti, niin siinä saa 2 kärpästä yhdellä iskulla. Ennen kaikkea teidän asiantuntijat, koska moni teistä on jo opettaja tai muuten työelämässä, niin se siilautuu sitten tuonne nuoremmille ja myös päinvastoin. Mutta itsekin tuonne aika lailla laitan aina välillä paljonkin erilaisia vinkkejä ja linkkejä, niin se on ihan hyvä kanava. Ja tuonne kun kirjoitatte Facebookiin, niin kannattaa käyttää hashtagia AY410014Y, niin sillä sitten voi tunnistaa nämä viestit, mitä olette kirjoittanut. Ja samalla sitten Twitterissä, jos kirjoittaa kurssiin liittyen, niin tuolla häsällä AY410014Y, niin saa identifioitua sitten tähän kurssikontekstiin tämän hommeli. Mä kurkkaan tuolta kafe-konsolista, että mitähän se nyt tuumaa noista tunnuksista. AY410014Y. Katsotaanpa vaikka tuosta Ahola Anne. Joo. Tai tuosta. Okei. Joo, kohta voidaan kokeilla kafe-kirjautumista. Mulla on kaikille sama semmoinen niin sanottu ensimmäisen kerran salasana, niin sillä voidaan mennä liikkeelle. Mä voisin tuon Optimaan käydä kirjoittamassa, koska se on semmoinen salainen paikka, niin se ei täällä sitten näy täällä kavalassa YouTube-videossa, joka lähtee julkisen levityksen, koska tämä luentohan tallentuu tuonne YouTuben puolelle sitten. Niin mä voin tähän chattiin laittaa teille sitten, että muista omaa sähköpostiosoitteeni etuossa, niin sitten vinkiksi tuo tunnari. Mutta lähdetään ensimmäisenä liikkeelle, varsinaisesti tässä on vähän introttu, että mistä nyt on yleensä kysymys, niin lämmittelysuuntaan, eli meikäläinenhän on tätä niin sanottua netti-immigrantti tai digi-immigrantti-sukupolvi, kun sanotaan, että nuoriso on diginatiiveja ja sitten ne, jotka on syntynyt ennen vuotta 80, niin on digi-immigrantteja. Eli 75 vuonna syntyneenä olen elänyt tuon vasemman reunan elämänkaaren läpi ja siinä käytännössä
hetkestä nolla, tietoliikenteen hetkestä nolla tähän päivään saakka on kokenut kaiken, painosanalla kaiken. Eli ensimmäisenä kotona oli tilanne, että meillä ei ollut lainkaan esimerkiksi lankapuhelinta, vaan puhelinkoppi oli kilometrin päässä, jos halusi soittaa jonnekin, niin sinne sitten oli mentävää ja näin poispäin. Ja jossakin vaiheessa sitten, kun alkoi tulla paineita, että äitin pitäisi mennä työelämään ja hakea töitä, niin sitten meille hankittiin puhelin, että pystyy näiden työpaikkojen perään soittelemaan. Mutta sitten, kun se puhelinlinja tuli, niin aika pian alkoi tulla näitä jokamiehen tietoliikennejuttuja. Esimerkiksi tuossa 80-90-luvun taitteessa niin tuli ensimmäiset jonkinlaiset kunnolliset modeemit. Ja semmoinenhan meillekin sitten Rautaruukin työntekijä hinnalla hankitun tietokoneen mukana tuli yksinkertainen modeemi, ja sillä oltiin telesammossa ja muussa kiinni. Ja sitten siinä nälkä kasvoi syödessä aika kovasti, ja mulla oli lopulta sitten semmoinen tietokoneessa semmoinen ohjelmisto, joka vastasi tuleviin puheluihin 12 tunnin ajan päivässä. Eli puolet päivästä tietokone vastasi toisten tietokoneiden puheluihin. Mulla oli semmoinen Large Security BBS-purkki, joka oli netissä, hipsuissa netissä aika ajalla ennen nettiä. Viestejä siirreltiin loppuvaiheessa Amerikoista Suomeen, aina niin kuin hyppy kerrallaan harrastajien näistä purkeista toiseen. Ja sitten kuultiin jo siinä vaiheessa, että alkaa löytyä Raahen tietokoneella oppilaitokselta ja Oulun yliopistosta paikkoja, josta pääsee nettiin, niin siis ihan oikea internettiin, niin sinnehän sitä piti suunnata. Ja lukioaikana sitten vuonna 1993, kun se oli 1992, niin milloin se nyt NSA-mosaikki tuli markkinoille, eli tämä ensimmäinen jonkinlainen selain, niin kaverin luona ihmeteltiin sitten tätä World Wide Webia, ja siinä se sitten elämä kuljetteli lopulta monen mutkan kautta opettajaopintoihin ja sitten näihin koulutustekniikan jatko-opintoihin ja lopulta sitten tähän yliopistolehtorin tehtävään, missä näitä asioita pyöritellään. Eli elämä on aika erikoista. Mutta tässä oikeassa reunassa sitten on omista kolmesta lapsesta niin vanhin, eli Hilla, niin kuin tuossa näkyykin nimikirjaimista, niin hänellä on tämmöinen innostus tehdä noita Scratchiin tämmöisiä pieniä yksinkertaisia animaatioita. Tuossa on esimerkki tuommoisesta animaatiosta, jossa kirjaimet välkkyy ja vaihtavat väriä ja kissa pyörii ympyrää ja hevonen pyörii ympyrää ja näin poispäin. Näitä voi katsoa sitten, tuossa vähän esittelin harjoituksia, että mitä voi tehdä, niin esimerkiksi tämä Scratchia. Niin tämä on verkkopohjainen lapsille soveltuva ohjelmointiväline, todella kiva. Mutta tämä niin antaa vaan sen haarukan siitä, että miten valtava ero on vuoden 1984 ja vuoden 2014 välillä. Eli se on 30 vuotta tuota pisteviivaa välissä. Ja silloin kun minä olin tyttäreni ikäinen, niin tietoliikenne oli tuota puhelinkoppitasoa. Ja nyt vuonna 2014 tyttö on tietokoneella netissä. Hän ei siis tykkää varsinaisesti tietotekniikasta paljonkaan ja on tämmöinen enemmän vastahankainen, mutta tämä on tämmöiset visuaalisesti kiinnostuneelle henkilölle, niin tämä on semmoinen innostava lähestymistapa. Niin hän on nyt verkossa tämmöisessä ympäristössä. On käsittämättömän huikea tämä muutos. Ja nythän koulukin on haasteiden äärellä, eli ihan samalla tavalla on 30 vuotta kulunut koulussa, missä se mun monitorointiikkuna on täällä. No ei tietenkään missä. Tulen näkyville nytten tuolta. Otetaanpa tuosta linkki. Että meneekö mitään maailmalla. Chatatkää sieltä, että näkyykö yhtään mitään. Näyttääpä tuolla olevan tuo haloita. Ja asia selvä.
Katsotaanpas vielä. Hetkinen, pieni. Tuosta. Noin. Ja laitan vaan tämä mun monitorointi-ikkuna, kun se kerkisi tuossa hötäkässä häippästi. Noin. No niin, anteeksi. Tämä on tämmöistä tämä reaaliaikainen meininki, että aina pitää välillä vähän varmistella, että homma toimii. Niin tämä koulukin on samalla lailla muuttumassa, mitä tuo tietoliikenne ja tuo arkinen elämä, eli tulevan perusopetuksen opetus on tämän perusteiden taustalla on tämmöinen kansainvälinen projekti, missä on Jyväskylän yliopisto Suomessa ollut mukana, australialaisten vetämä tämmöinen ATC21S, jossa on mietitty 2000-luvun taiteen viitekehystä, ja siinä on 4 tämmöistä pääluokkaa. Seuraavalla luennolla varsinaisesti näistä enemmän, mutta niin kuin tapa ajatella, miten meidän tulisi koulussa kannustaa lapsia ajattelemaan, tapaa tehdä työtä, miten työ muuttuu, työvälineiden hallinta ja sitten kansalaisena maailmassa, tässä on aika iso murros, ja nämä ei nouse tyhjästä, eikä nämä ole pelkästään kouluspesifejä juttuja, vaan tässä on kysymys siitä, että miten työ muuttuu, miten meidän vapaa-aika muuttuu, ja miten meidän elämä niin kuin, tapa toimia yhteistyössä toisten ihmisten kanssa muuttuu. Niin, esimerkiksi tuo tapa ajatella, miten me pystymme olemaan luovia innovatiivisia ja olemaan kriittisesti ajattelevia ja kykeneviä ongelmanratkaisuja oppimaan. Niin on sen tyyppisiä asioita, että perinteisellä tavalla ajatella koulu ja oppiminen tai vaikka tämä verkkokurssi, me ei päästä maaliin. Eli mä oon itse selkeänkö omassa opetuksessa viime vuonna käytin näitä ekaa kertaa niin kuin oikein tosissaan näitä 21st century juttuja, niin mä totesin, että meikäläisen kurssithan on museosta. Ja mun täytyy kääntää aivan ympäri, niin kuin kerta kaikkiaan täysin tämä oma tapani ajatella, mitä on TVT-kurssien suunnittelu. Ja te tulette nyt sitten tällä avoimen yliopiston kurssilla nyt ekaa kertaa osallistumaan semmoiselle avoimen kurssille, jossa tämä pyramidi on käännetty nyt vähän eri kyljelleen tai peräti kärjelleen. Saa nähdä, porautuuko se hiekkaan vai pysyykö se siinä kärjellään, mutta anyway, tilanne on se, että nämä erilaiset laaja-alaiset taidot, missä tämä tieto- ja viestitekniikka on mukaan lukee monilukutaitoja ja näin, niin nämä on semmoisia asioita, jotka on välttämättömiä ottaa huomioon opettajan koulutuksessa ja oppimisessa ja muussa on sitten sillä koulussa, töissä tai muualla, mutta meidän tämä yhteiskunta ja tapa toimia elää on niin voimakkaassa murroksessa tällä hetkellä, että se perinteinen tapa toimia, niin se ei enää riitä, mutta siitä varsinaisesti enemmän sitten seuraavalla kerralla. Eli voidaankin esittää tämmöinen kysymys, että no mitäs on 2044, kun Hilla on, tämä tyttäreni on 30 vuotta vanhempi, eli hän nyt tuossa tapauksessa olisi sitten 39-vuotias, eli sama ikäinen kuin minä tällä hetkellä. Minkälainen on hänen maailma? Minkälaisia taitoja meidän tulisi kyetä tällä hetkellä koulutusputkessa tarjoamaan, että hänellä olisi validi elämä tuossa vaiheessa 2044? Opportunisti toki sanoo tässä vaiheessa, että eihän tuossa 84kään tiedetty, että mitä on 2014. Mutta tuossa on tapahtunut aika iso muutos tuossa 30 vuoden aikana, joku sen huomasi sanoa ääneen. Nimittäin muutostahti, millä maailma mullistuu,
miten tulee erilaisia lamoja ja kriisejä ja muita, niin globalisaation aikana se on muuttunut aivan eri vauhtiseksi. Eli se, mitä 84 maailma oli aika lailla paikallaan pysyvä ja tämmöinen, niin nyt on aivan erilaiset vaatimukset sitten jo nyt työelämässä, ja se vaatii aika moista pyristelyä. Niin voi olla, että tahti pysyy nykyisellään tai jopa kiristyy vuoteen 2044. Eli siellä tullaan tänne 2000-luvun taitoihin suuressakin määrin, mutta vaikka näin ei kävisi, niin nämä on silti erittäin keskeisiä uusimman oppimistutkimuksen mukaisia asioita. No, nyt tässä on jaariteltu aikaisemmin. Tämän piti olla Google-dokumentti, mutta kun se nyt kiukutteli, niin naputelkaa selaimen tuo osoite sybvjtguay. Katsotaanpa, saanko mä sen täältä promottua. Otanpa tuosta vähän pienemmäksi ja mä saan sen kyllä tuupattuakin. Hetkinen. Se on vaan tuolta. Tuosta. Otanpa tuosta tuon ja sitten tuun tänne Hangoutsiin takaisin. Pistän täältä tämmöisen esittelytoiminnon. Lisää kohde verkkosivustosta. Harmaana on vain tämä kurja. Nyt näkyy verkkokamera. Näyt kaikille. Tämä esikatseluikkuna täällä näyt. Mikäshän tuolla nyt on tuolla esittely? Tulisiko se nyt näkyville? Ei tule. Ilmeisesti se ei suoraan lähetyksen aikana anna tuohon laittoon. Mä laitan tähän kopioin sen QA:han tämän. Tänne mä pystyn laittamaan matskua. No. Otetaanpa tuosta näytön jako sitten. Etherpadi tuolta. Start screen sare. Eli tämmöinen osoite pitäisi kirjoittaa sellainen kuin sybvjtay. Ja kopsaan tämän tänne kurssin tärkeitä tiedotteita, mutta tekevät tuolla Google Sitesissa tämän esittele itsesi tehtävää maksauta tätä linkkiä. Noin, ja sitten tallennetaan, niin jos että muuten saat muistiota auki, niin käykää tuolla Google Sitesissa rapsauttamassa se homma jalalle. Oho, nyt tuli tämmöinen klassinen homma tuo. No. Eli mennäänpä tuonne.
tuonne tuota Etherpadiin ja täällä tuota hei, sittele täällä itsesi. Esimerkki. Jari Laru. Olen Jari Laru. Ja työskentelen tämän kurssin. Tai ja olen tämän kurssin opettaja. Opiskellut aikoinaan luokan opettajaksi ja sitten väitellyt mobiilioppimisen alueelta. Ajatus oli tuota se, että tämä olisi Googlen tuolla dokissa, mutta niitä sen tyyppisiä juttuja te päästä tekemään vielä muutamiakin. Esimerkiksi mulla on semmoinen visio, että mä pistän teidät kirjoittamaan yhdessä semmoista tavoitedokumenttia niin kuin kurssisisältöjen suhteen, että mitä te haluaisitte multa harjoituksilta. Jahka mä nyt saan taas tottelemaan tuon Google Drive. Mutta anyway, tämä on nyt ihan vastaava väline tämä Etherpad. Kun Google Docsikin. No niin, tässähän tämän näkeekin, että tässä on meitä on moneksi, eli Maria Haakana on Niilomäki-instituutista. No niin, täällä Leilan kanssa puuhataan Kaira Luoman kanssa tässä samalla käytävällä. Hänhän oli ennen siellä Niilomäki-instituutissa ja Virpin kanssa on puuhattu täällä, touhuttu kovasti täällä yliopistolla eri yhteyksissä. Ja sitten on Jussi Toivomäki Puolangan yläasteelta ja lukiosta aineopettaja, Matti Haverinen Nastolassa luokanopettajana, Vesa Vainikaisen kanssa tajettiin törmätä Kuopiossa viime vuonna, Jaana Ohtonen Haaparannan kielikoulun matematiikan luonnontiedeopettaja. Hyvin mielenkiintoista. Elisa Kuusela Espoosta ja Sanna Nevala, saksan ja englannin opettaja ja Jukka Palola, kansanopiston rehtori Jämsästä. No niin, sitten on Leena Saarinen Turun ammattikorkeakoulusta, kansainvälisten asioiden koordinaattorina on siellä ja Sirkka Väyrynen on matemaattisten aineiden lehtori ja sitten on Haapaveden opistosta Joanna Haapaoja. No niin, siellä tuli aikoinaan oltua kesälukiossa muutamankin kerran ja sukukin on sieltä kotoisin, niin siellä sitä on pyöritty. Tästä näkee yhdellä silmäyksellä tästä, kun katsoo tätä listaa, niin että meitä on hyvin monipuolinen ja poloveleva porukka. Ja tuossa kun kohta päästään tuonne vähän katsomaan, että mitäs ihmettä me nyt tämän kurssin puitteissa tehdään, niin siinä on vähän koittanut tätä kontekstualisointia sillä mielessä miettiäkin, että te saatte hakea sieltä vauhtia sieltä omasta työyhteisöstä sitten siinä. Että se on vähän semmoinen väljempi, että teitä on nyt rehtorista vihtoriin tai tohtori, eli on luokanopettajia, täydennyskouluttajia, on rehtoria ja koordinaattoria ja muuta, niin hyvin, hyvin on mielenkiintoinen paletti. Voisi sanoa, että jopa aavistuksen haastava. Mutta ei se mitään tuossa koulutusteknologian maisteriohjelmassa tänä vuonna, oppimisen koulutusta, jonka maisteriohjelmassa on kansainvälistä porukkaa taas, niin siellä on tuolta yhdestä maasta niin on apulaisprofessori. Nuori mies tullut hakemaan vähän käsitystä, että mitä on suomalainen oppiminen ja oppimisen tutkimus. Vähän siinä aluksi jännitti, kun kurssia aloitteli, että täällä on niin kovin lukenutta porukka, että miten tässä nyt introkurssia pyörittämään, mutta
niin sieltä vaan sitten tuota löytyy aina se itse ketäkin kiinnostava elementti. Eli tässäkin tämäkin kurssin niin kuin suunnittelun tarkoituksena siellä taustalla on tuota se, että mä oon koettanut tehdä tästä semmoisen, että te voitte ihan itse kukin hakea sen teitä itseänne kiinnostavan elementin tästä. Eli tätä ei ole sillä lailla hitsattu lukko, että me harjoitellaan tällä Wordia, Exceliä tai PowerPointia tai tämmöisiä, vaan pikemmin nämä eri välineet tulevat siinä matkan varrella sitten tuota vastaan. Että ja sama visio on tuossa tuota noiden opettajaopiskelijoiden kanssa nyt tällä samalla kurssilla, mikä on päiväopintona vieläkin menossa, niin en mä sielläkään enää Wordin bulletointa ja boldauksia harjoituta, vaan ne löytyy videoleikkeenä netistä, vaan pikemmistä soveltamista. Okei. Tässä meillä alkaa varmaan olla se porukka paketissa, joka, no niin, siellä tuota, joka tuota tähän Etherpadiin asti pääsi. Elikkä pääs, niin tässä näemme tuota osaan tästä, meitä on 55 vai 54, kun meitä on nyt tällä kurssilla varsinaisesti, mutta se on aina niin, että osa on online ja osa sitten katselee jälkikäteen tämän paketin, mitä olemme saaneet me täällä online aikaa. Mutta tuota mennäpäs tuonne tuota selainta vaihtaa. Oho. Mitäs peili kuvaksi. No niin, eli tässä näin, niin pyöräytetäänpä nyt tämä, niin jaha, nyt tuli tuohonkin peili kuvaksi. Otetaan uusi jako ja hurrautetaan tuolta. Missä olet PowerPoint? Katsotaanpas. Niin se on vaan tämän. Tuossahan se luurapi. Vaihdetaanpa vielä toiseen. Hauskasti vettää peilikuvaksi tuossa. Noin. Katsotaanpa, jos mä saisin tuolta tuo fullscreeninä tuossa. Olisiko se tässä? Joo. From current slide, niin tuuppas siitä näkyiselle. No, käytänpä vielä kerran vielä kiellon päälle, niin nyt se näyttää tämän, kun se on jaettu koko ruutun näytölle, niin nyt se näyttää sen niin kuin pitää. Tchadam. Okei. Eli nyt tullaan tähän, mitä tuossa teaserin videossa vähän tuota pyörittelin, niin tosiaan tämä kurssin toteutus on pelillistetty. Ja mulla nyt on tuossa tällä hetkellä tuommoinen pistemäärä, mitä pitää saada kurssitehtävistä raapastua kasaan kuin 500 pistettä. Ja sitten jos palauttaa vuoden 2015 puolella, niin sitten pistemäärä, mitä pitää saada kasaan, niin on sitten tuo 700 pistettä. Tuossa mulla on näköjään jäänyt luokanopettajan päiväopintojen puolelta, niin tuo pistettä saa osallistumisesta. Tässähän nyt on osallistuminen vähän semmoinen tuota, no kyllä periaatteessa osallistumista, jos otetaan huomioon noin sosiaalisen median jutut ja muut, mutta kaikenlaisesta asiasta saa pisteitä. Mulla ei vielä ihan pistetaulukko tälle kurssille täysin valmis, mutta käytännössä mitä nyt näitä on ollut eri kursseja tässä tämän vuoden 2014 aikana, niin pistettä saa siitä, kun Facebookissa käy keskustelua, kommentoi jotakin työtä tai jakaa jonkun löytämänsä linkin tai
kuratoi linkkejä tuolla Pearltrees-palvelussa tai tekee jonkun opintosuorituksen, mikä on kurssilla pakollinen. Ja viime vuonna tuolla digitaalisen media oppimisprojektina kurssilla, just avoimessa yliopistossa sitä kokeilin, niin oli 5 eri tämmöistä osiota, josta täytyy saada tietty minimipistemäärä. Ja sitten se on semmoinen hajonta, jonka sisällä sitä pystyy sitten varjoimaan sitä omaa suoritusta. Eli tarkoitus on käytännössä kannustaa siihen, että te itse vähän valitette sitä opintopolkua, miten te sitä teette. Ja nyt tässä tämän vuoden aikana viisastuneena mä laadin tuonne Google Classroomiin semmoisen Excel-pohjan, johon te pystytte sitten suoraan syöttämään nämä pisteet, mitä mistäkin osiosta tehneet. Ja se sitten laskee siitä sen pistemäärän. Ja sitten teen semmoisen Hall of Fame-tyyppisen paikan, josta sitten näkee kurssin loppupuolella, että onko voittanut vai sijoittunut, miten tässä pistetaulukossa. Moni opiskelija on sanonut tässä eri kurssilla, että hän ei kilpaile, että hän kerää näitä pisteitä itselleen, mutta aika kannustava elementti on ollut tämä pelillistäminen. Ja nyt sitten tuossa gradu-ryhmän puolella niin tuli vastaan opiskelija, joka käytti tämmöistä Habit RPG-sovellusta pelillistääkseen oman opiskelunsa. Se oli aika mielenkiintoinen. Mä kerron siitä sitten myöhemmin lisää, niin mä oon laatinut jo nyt sinne Habit RPG:hen killan tätä kurssia varten. Ne, joita kiinnostaa, niin voivat sitten liittyä siihen kiltaan sillä Habit RPG-sovelluksessa. Se on täysin vapaaehtoinen juttu. Mutta mä kerron siitä myöhemmin sitten lisää. Ja myös tästä koko pelillistämisideasta. Mutta idea on se, että siitä, että osallistuu ja on remmissä mukana, niin siitä ja tekee aktiivisesti, niin siitä palkitaan. Positiivisen psykologian ajatukset on tässä. Eli ei se perinteinen, että arvostelu alkaa 10 ja loppuu 4, vaan pikemmin se, että lähdetään liikkeelle 0 ja mitä enemmän sä teet, niin sitä enemmän sä saat sitten itselle siitä tämmöistä kivaa noppaa lompakkoa. No sitten näistä luennoista. Tuossa kun mietittiin, että miten tätä nyt sitten tänä vuonna toteuttaisi, ja avoimen yliopiston väen kanssa kun mietittiin, niin mä että hitsilään, että mitäpä luennoimaan uudelleen samoja juttuja, mitä löytyy jo netistä, että otetaan tämmöinen päivitysluento, eli 21st Century Skills, ja sitten tämä johdanto, missä kerrotaan, mistä on kysymys. Ja sitten varsinaisesti näiden 2 luennon lisäksi, niin jotta saadaan 5 luentoa kasaan, niin sitten kaivetaan joko vanhoista avoimen yliopiston luennoista, joita on olemassa, tai sitten muista netistä löytyvistä luennoista, jotka saattaa olla jopa parempia. Esimerkiksi tekijäoikeuksista on Tarmo Toikkasella ja kumppaneilla niin tosi hyviä settejä, niin sieltä voi sitten poimia. Ja mä tuonne YouTube-kanavalle luon jo valmiita pakettejakin, mistä pystyy sitten ottamaan. Mutta idea on se, että on 2 tämmöistä tämän avoimen yliopiston toimesta maksettua luentoa, ja sitten te itse, joko yhdessä tai erikseen, etsitte sitten noita luentoja, joita tosiaan siellä YouTube-kanavalla tarjolla. Ja sitten tuossa toisella puolen pelillistämiseen liittyen, ei ole kyllä pistemääriä tuossa, kun en ole niitä vielä lyönyt lukkoon tässä yhteydessä, niin tähän luentoslaidiin ehtinyt, niin kysy, että vastaa tai chatti videolähetteen yhteydessä, niin se on yksi tapa osallistua. Ja sitten YouTube-videoiden kommentointi, kun nämä aikanaan tämä 21st Century Skills ja johdanto sinne YouTubeen menee, tai sitten otte jotenkin muiden YouTubessa tai muussa jakelukanavassa olevien videoiden kommentointi. Teidän täytyy itse pitää trackia, että missä te olette kommentoineet. Ja sitten Facebook-kommentointi tässä ryhmän Facebook-kanavalla tai sitten jossakin muualla Facebookissa soveltuvassa yhteydessä, kun muistaa vaan käyttää tagia AY410041Y. Tai Twitterissä kommentointi taas tuolla tagillä AY410041Y. Tai sitten voit kirjoittaa halutessasi
blogiartikkelin. Ja jos siinä on sitten laajuudesta riippuen, että paljonko on merkkejä, niin sitten saa tuota pisteitä. Ja sitten on tämmöinen vaihtoehto, on tämmöinen jaettu luentopäiväkirja. Mä jokaiselle luennolle luon semmoisen Google Docin, missä teidän tehtävänä on yhdessä miettiä, mikä on se luennon kuuma asia, kuuma peruna, kommentoja, keskustella siitä ja sitten kirjoittaa semmoinen jaettu tiivistelmä tai luentopäiväkirja näistä luennoista. Ja sama paketti sitten koskee noita tuota keltaisia luentoja, eli noita itse etittäviä, niin taas jälleen kerran sitten sen kommentointi YouTubessa tai Facebookissa tai Twitterissä tai näin. Ja mä tästä myöhemmin kerron lisää sitten, että miten me saadaan nämä luennot sitten näppärästi sillä, että kaikki tietää, mitä itse kukainenkin on tuota raapasu kasaa, että miten se toteutetaan. Tuossa toisen luennon aikana sen esittely. Ja sitten tuolla Google-esityksen kommentointi on tuolla ylhäällä sinisenä. Se tarkoittaa sitä, että jos ei nyt olisi näin murheellinen tekniikkapäivä kuin tänään, niin tämä olisi mulla nyt Google Presentation, että voi sitten online reaaliaikaisesti kommentoida tätä mun esitystä sinne Googlen tuota esitykseen pilvessä. Mutta nyt tämä on tämmöinen perinteinen PowerPoint, koska tämä juonitteli tämä tuota high-tech nyt tässä tänä päivänä. Eli tämmöinen on tämä tuota luentopaketti so far tällä hetkellä ilman vielä noita pisteitä. Eli kaksi luentoa meikäläisen toimesta ja sitten noita luentoja muiden luennoitsijoiden tekemänä, mitä löytyy netin kätköistä. Tai sitten meikäläisen viime vuoden avoimen yliopiston luentoja, ne on kanssa käytettävissä. Mä tuon YouTubeen, jos vaan suinkin sen kerkeen tekemään, se on vähän täältä Adobe Connectista YouTubeen vienti vähän semmoista nihkeet. Mutta tarkoitus olisi tuoda ne sieltä julkisuuteen, koska mitään järkeä pitää piilossa asioita. Anyway, tuo on tuo luentojen juoni, kupletin juoni. Ja sitten tämä varsinainen tämä kurssin konteksti ja tehtävät, niin tuossa tuo alkutilanne, missä itse kukainenkin on, niin se on se, mitä sä teet päivätöyksessä tai mihin olet opiskelemassa. Jos olet opiskelija, niin suuntaa sinne, minne olet menossa, mutta jos sä olet joku rehtori tai koulutussuunnittelija tai mikä liet päällikkö, niin ajattele sitten se sinun konteksti sieltä. Ja mulla on valmiita tuommoisia alakohtaisia keissejä 1-6-luokalle, jos niitä tarvitsee ajatuksen käynnistäjäksi, niitä voi soveltaa sitten monenkin eri kontekstiin, niin mä voin niitä linkittää tälle kurssille. Niitä on käytetty opiskelijoiden kanssa innostamaan. Mutta te voitte myös itse laatia semmoisen snapshotin teidän työstä, semmoisen keissin, missä te lähdette ratkomaan jotakin ongelmaa. Ja sitten laatikaa joku tämmöinen opetusoppimisjakso, projekti, tunti, jossa teidän tämä probleemi ratkaistaan. Ja se sitten tapahtuu sillä lailla, että tuota, laaditaan tuommoinen suunnitteludokumentti, tai sillä on siis valmis pohja, joka täytetään. Ja tämä on tämmöinen itsesäätelyä tukeva dokumentti, mitä on käytetty erilaisissa tutkimushankkeissa, kun on tuota, tehty, jos jonkinlaisia pilotteja opeopiskelijoille, niin se on noussut tuolta itsesäätelyn tutkimuksen puolelta, mutta mä nyt käytän itse käytännössä kaikessa opetuksessa tai suunnitteludokumenttia. Eli sen tarkoitus on, ei ole pelkästään suunnitella sitä lopputuotosta, mutta myös rytmittää ja tuota, tuoda näkyväksi sitä prosessia, mikä liittyy siihen itse työn tekemiseen ja suunnitteluun. Sitten vaiheessa 2 on tiedonhaku. Ja tuossa käytetään tätä termiä kuraatointi, joka on vähän niin kuin taidemuseossa taulujen laittaminen seinälle, eli sä valitset, että mikä on paras taulu ja mihin sä laitat ja mikä on huonoin. Niin netissä on miljardeja nettisivustoja ja tuota juttuja, niin kuraatoijana sä sieltä poimit parhaita oivalluksia ja nostat ne julkisen käsittelyyn. Sitä katsotaan erikseen sitten, miten tuo kuraatointi tapahtuu. Ei ole hankalaa lainkaan. Haastavinta tällä kurssilla on tämä vaihe 3, eli toteuttaminen. Eli tuosta sinun suunnitelmasta sinun tulisi toteuttaa jokin nurkka,
Ja sillä lailla suunnitella, että nä saat siitä tempastua tuommoisen lopputuotoksen, eli YouTube-videon. Ja se video voi koostua monenlaisista elementeistä. Siellä voi olla still-kuvia, eli tavallisia valokuvia, niin kuin joko ruudun kaappauskuvia tai netistä löytyviä kuvia. Siinä voi olla tavallista kameralla kuvattua videota, tai sitten tämmöistä niin sanottua ruutukaappausvideota, screencastia. Eli kaikki se, mitä sä pystyt tietokoneella tekemään tai käytännössä myös tabletilla tekemään, niin siitä voi tuottaa raapasta erilaisia joko videokaappauksia tai kuvakaappauksia. Sitten tuo kohdassa C, tiedotan, niin siellä vähän reenataan sitten tuota nettisivujen tekemistä tänne tuota Google Apps for Educationiin. Eli käytännössä tehdään pieni esittely siitä, että tuota vaimo soittaa. Laitetaanpa se mykäksi. Etelä nyt on vaimolle aikaa vastata. Niin esitellään se teidän työ sitten tämän kafeen sisällä kuvitteellisilla työpaikan tai luokan tai mikä se nyt ikinä onkaan www-sivuilla. Jokainen laatii sivut. Ja tämän voi toteuttaa joko kahdestaan tai yhdestään tämän homman. Eli te voitte pariutua tässä, jahka saadaan nämä erilaiset keskustelufunktiot käyntiin, eli tuo Google Classroomit ja muut tulille, kun tätä kafea ei ole vielä integroitu meidän yliopiston käyttö- ja tunnushallintaan, niin vielä vaatii vähän värkkäämistä. Niin sitten voitte siellä porista, että miten, no pakkoko sille vastata. Laitanpa, että mikä nyt. Noin. Eli tämä idea tässä on nyt vähän kevennetty tuolta kasvokkaan tapahtuvan opetuksen puolelta. Eli kontekstualisoidaan siihen teidän työhön ja sen pohjalta laaditaan sitten tuota tämä suunnitelma, etsitään sisältöjä, toteutetaan ja julkaistaan. Ja sitten nämä lopputuotokset, nämä YouTube-videot, niin nämä sitten tuupataan tuonne avoimen yliopiston YouTube-kanavalle kansan nähtäväksi, että mitä sieltä oikein syntyy. Ja jos kovin hirvittää, että no mites, että tämähän on kauheeta, onpa hankalaa, niin just tänään viimeksi yhden pienryhmän tunti oli, niin siellä sanoi nämä opiskelijat, että tämä aluksi tuntui niin valtavan sekavalta ja hankalalta ja ahdistavalta, mutta jopas on mahtavaa nyt tässä, kun loppua kohti mennään, kun alkaa seljätä. Eli tässä on kysymys aivan klassisesta ongelmanlähtöisestä oppimisesta, mikä yhä enemmän tuota on mönkimässä koulusuuntaan ja aivan keskeinen elementti 21st century skillsissä. Eli kontekstualisoijaan tuetaan näitä itsesäätelytaitoja ja sitten hyödynnetään näitä erilaisia moderneja pilvipalveluita. Eli tuossa on tuo konteksti ja tehtävät. Ja sitten kurssilla käytettävä oppimisympäristö on tosiaan tämä Google Apps for Education. Ja tuota, mäpä käyn tuolla pyörähtämässä tuolla. Laittakaa tuonne Q&A-palveluun vaan kysymyksiä, niin otan tästä tämä mun kannettavan tietokone. Näkyykö tuo kamera, kun se näkyy tuossa koko ruutu hommassa. Laittakaapa joku, että näettekö te meikäläisen ruokkoimattoman parran, kun tämä pikkuikkunassa ei näy tämä kamera. Se näkyy nyt tässä koko ikkunassa. Ainakin itse näen nyt jättikokoisena tuon kuvan, mutta mäpä menen tuonne Optimaan tällä toisella koneella ja mä käyn siellä hurrauttamassa. Hetkinen, avoin yliopisto tuolta, niin Optimaan, muut työtilat ja sitten tänne käydään laittamassa tietoja. TVT tuolla. Tännepä hurrautetaan semmoinen judanssi kuin tuo taulukko tuolta
katkaistaan menemään. Noin, ja sitten tallennetaan nimellä tuosta, ja enpä mä, kun mä laitankin tuon pelkän salasanan, te tiedätte oman sähköpostiosoitteen ja tuon alakuosaan, niin ei tule sanomista tuosta, jos te näette kaikki toinen toisen henkilötiedot. Niin Optiman etusivulla on tämmöinen pikatiedotteet, niin siellä on semmoinen salasana kuin XYZ, enpä sano sitä, koska tämä YouTube menee julkisuuteen, niin jos on joku henkilö, joka ei heti pääse sitä vaihtamaan sitä omaa salasanansa, niin en sano sitä ääneen sitten, niin ei tule väärinkäytöksiä. Eli singahtakaa tuonne Optimaan katsomaan, mikä se on se salasana, ja kokeilkaa kirjautua tänne kafeeseen. Sehän käy niinkin näppärästi, että tämän tuolta ruudun jakoja. Jakoja. Mä tuosta otan vaikka tuo nelosnäytön tuolta. No. Mitä tämä sinne pääsee? Mulla on ollut siivous täällä, niin on vähän nämä neljä näyttöä, niin nämä emme ihan niin kuin Strömsössä synkassa keskenään nyt vielä. Nyt on hiiri täällä. Tän tuo pois. Nyt mä oon täällä. Eli mennään vaikka Classroom Google.com, niin tuonne noin. Ja tässähän se iloisesti nyt kyselee tuota Googlen tunnareita, että ennen kuin se laskee sisälle, niin tähän sitten kokeilkaa laittaa oma sähköpostinne etuosa, minkä tuota avoimeen ilmoittanut @cafe.oulu.fi. Ja sitten se salasana, mikä löytyy Optimasta. Mä käyn laittamaan kutsukoodin tuonne tuota Classroomiin. Eli Classroomissa tapahtuu sitten melkoinen osa asioista. Hetkinen, sanoi Putkonen tuosta. Tuollahan sitä olla möllistellään, niin tuosta otetaan luokan koodi. Mä palataan tuon luokan koodinkin tuonne nyt toistaiseksi tuonne Optimaan. Google Classroom koodi. Noin. Okei. Katsotaanpas tuolta hallintanäkymästä, pääsettekö te sinne tuota. Touhuamaan. Mä laitan tuon Google Classroomin koodin tuonne nettisivulle saataville kyllä, mutta en nyt tässä YouTubessa kuitenkaan sitä julista. Katsotaanpas täältä. Muutama henkilö on saanut oman tilinsä aktivoitua. Eli mäpä piirrän sitä tähän työn kulu, että miten se saa tuota. Otapa tuolta lopeta jakamasta, ja kohan tämä toimii, ei toimi. Katsotaan, saisinko mä tuolla tuon kameran itse. En.
tuolta. Ai tuo järkevä paikka tuo tehdä. Otetaanpa tuolta ruudun jakoa sitten kuitenkin tuosta päälle. Tuolta noin. Tehdään tuonne uusi dia. Cafe Oulu fi-tilin käyttöön otto. Kysykää vaan, jos ette saa sitä tuota tiliä jalalle. Laitan tuosta noin, sitten vähän vielä tuolta noikasta ja yksi. Mene optimaan, katso etusivua, salasana on siellä, sitten kohta kaksi. Kirjaudu osoitteeseen classroom.google.com. Tunnuksesi on muotoa sähköpostisi. @cafe.oulu.fi. Salasana on se, mikä löytyy Optimasta. Tarvitset Classroomiin myös luokkakoodin. Sekin on Optimassa. Vähän optimoijan tätä, kun Optimasta kerran puhutaan, niin nuun. Tämä on vähän tämmöinen hassu juttu, kun Optimassa ei mitään tehdä, mutta Optimassa kuitenkin jotakin tehdään, niin se tulee tuosta ruska sisältö, mitähän tuolla on. Tulee tuosta problematiikasta, mikä nyt on toistaiseksi meidän yliopiston Google Apps for Education käytössä, että mä oon ottanut tämän itse testikäyttöön tänne ja siitä ei ole tosiaankaan integroitu vielä tuohon meidän käyttäjätunnuspolitiikkaan toistaiseksi, niin täytyy vähän tällä lailla kikkailla. Eli mä oon teidän osoitteet tuonut tuonne sähköpostiosoitteet ja niillä tehnyt teille tunnukset ja salasana on nyt sitten kaikille yhteinen ja se sitten ensimmäisellä kirjautumiskerralla muutetaan sitten toiseksi. Mä pääkään katsomassa tuolta Classroomista, että onko siellä kuhinaa, niin mä laitan sinne sen testikysymyksen. Vastaa tähän viestiin, kun olet päässyt tänne sisälle. Julkaistaanpa. Noin, mä avaan sen Classroomin nyt sopivasti tuohon myös tänne vaihdetaan tuota jaettavaa juttua, että sehän menneekin näin, mä se vaan tuosta pieni. Häippäshän se tietenkin. Otan tuolta Classroom.google.com ja jaetaan se. Start. Tässä nyt näkyy meikäläisen kurssit, mitä mulla on so far tulla Classroomista. Tämä on aivan äärimmäisen mahtava opetusväline.
tämän takia mä itse suuri Google Apps for Educationin niin kun, tämmöinen, miten sanotaan, puolesta puhuja. On tässä toki muitakin hyviä ominaisuuksia tässä kafeessa, kuten se, että voi rajata jako-oikeudet vaikka tämän kurssin oppilaiden välille tai tämän kafeen sisälle tai näin, tai sähköpostin lähetys- ja vastaanotto-oikeudet ja niin poispäin. Mutta ennen kaikkea tämä Classroom, niin tämä on aivan fantastinen. Eli mäpä menen tuonne avoimen kurssille. Täällä sitä Haakana Maria ja Palolan velijukka onkin jo tuumannut, että vähän oli kankeita tulla tänne. Ja tässä on semmoinen juoni, että tätä kannattaa käyttää tuolla Google Chromella tätä Classroomia. Mutta tässä nyt mulla opettajanäkymässä näkyy täällä, minkä te näette tässä YouTube-videossa, niin Pietikäisellä on ääkirjaimia ollut tuossa. En tallentanut UTF-8-formaatissa tievostua, niin on tullut Pietiksi, niin, mutta anteeksi, elämä on. Se voit mahdollisesti itsekin asetuksista muuttaa. Mutta täällä opettajana niin näkyy nyt tämä tehtävä. Täältä mä voin nyt sitten luoda tehtäviä ja määritellä, mille kursseille tehtävä jaetaan. Ja sitten täällä tehtäviä voi ottaa Google Drivesta esimerkiksi Excel-taulukon, vaan laskentataulukon tai tekstitievoston tai esitysgrafiikkatiedoston. Ja mä voin määritellä, että ne on joko vain katselua varten tai sitten ne on kollaboratiivisia, eli kaikki muokkaa samaa, tai sitten ne on kopioita, niin että jokainen opiskelija tekee omaansa. Esimerkiksi pistetaulukon mä tuun tekemään niin, että te jokainen saatte oman tuommoisen Google Spreadsheets-taulukon, ja te sen täyttelette ja sitten palautatte sen palautuspainikkeella aikanaan meikäläiselle. Ja mä saan teiltä kaikilta sievästi sitten nuo taulukot haltuun. Tämä on aika simppeli ja suoraviivainen härveli tämä juttu. Mutta tämä on keskeinen väline tässä tällä kurssilla. Aikaisempain mä oon käyttänyt samanlaisena välineenä Edmodo-ympäristöä, mutta siinä on vähän liikaa bells and whistles. Toisaalta tässä sitten on niitä pikkusen liian vähän, mutta ne, mitkä vähän tässä on, niin ne on tehty niin älyttömän helppokäyttöisiksi, että tätä pystyy käyttämään vaikka sinkkiämpäri päässä. Nyt jos mä kurkkaan tuonne opiskelijat, niin mä näen, että mulla on nyt täällä tämmöinen paletti opiskelijoita. Mä voin tuosta vaikka Marjalle pistää sähköpostia ja se menee nyt Marjan. Oho, nyt luokan koodikin on täällä. No ei se mitään, ei tänne nyt kovin paljon tule pahoja opiskelijoita. En usko. Niin voisi lähettää sähköpostia, se tulisi nyt sitten Marian Google Apps for Education -postilaatikkoon. Mutta mä teen semmoisen yksinkertaisen ohjeen, jolla te voitte forwardoida, eli kääntää teidän tänne kafe-postilaatikkoon tulevat viestit sitten teidän omaan henkilökohtaiseen sähköpostilaatikkoon. Että ei tarvitse välttämättä käydä täällä, mutta helposti sitä voi täälläkin käydä. Eli perusosoitteessa täällä on mail.kafe.oulu.fi ja docs.kafe.oulu.fi. No mikä sillä nyt on? Tää lukee tuo viesti. No niin. Eli täällä tosiaan docs päätteen takaa löytyy Google Drive ja sitten mailin takaa sähköpostia niin poispäin. Mä laitan ne tuonne Sites-osastolle sitten linkit näihin asianmukaisiin alasivustoihin, mutta tämä on nyt semmoinen paikka sitten, missä tulee tehtävät ja muuten. Nyt on vielä Hello World-tasolla, täällä ei ole yhtään mitään, mutta viime viikolla tai oikeastaan 2 viikkoa sitten syysloma ennen päätty koulutusten opiskelijoiden introkurssi, jossa mä tätä käytin
eka kerran massamitassa ja toimin kyllä tosi kivasti. Ja niin kuin tuota nettikeskustelutakin seuraa, niin hyvin moni on ollut aika tyytyväinen näihin perusominaisuuksiin, mitä tästä tällä hetkellä löytää. Että tämähän on voimakkaassa kehitysvaiheessa so far tällä hetkellä tämä Classroom-sovellus. Mutta tämän avulla mä voin teille antaa tosiaan yksilötehtäviä tai ryhmätehtäviä aika näppärästi. Näppärästi sitten. Mutta onko teillä kysymyksiä tällä hetkellä? Kokeillaanpa tuota keskustelua vielä. Kokeilkaapa, ketkä ottaa kafetunnarin tehneet, niin hello world, joko pääsitte mukaan. Vissiin ennen kuin tähän istuntoon tulee uudelleen, kun tämä nyt on... Aha. Eikö tänne pitää laittaa? Poistan soittaja. Poistan soittaja myös. Kistän soittaja. Avaa määritetyn käyttö. Help. Okei. Ei, ketään ei kuulu. Niin seuraavalla kerralla kirjautukaa sitten tuolla kafe-tilillä. Niin se menee. Mä laitan tähän tehtävään. No, enpä laita tähän vaan. Missäs mä nyt luuran täällä? Pistän tuo poikki ja mä jaan vielä tuon PowerPointin tuolta noin. Missä se onkaan taas? No. Ei missään. Otanpa tuosta uusi lähtö. Näytön jakoja. Tuosta. Otan tuonne vielä tuo viimeinen kaneetti. Itseä vähän vaivaa se, kun tuo chatti tässä toimi, niin jos mulla olisi nyt tuo normaali Google Presentation, niin siinä voisi kesken esityksen chatteilla ihan asiallisesti, mutta kun tämä nyt on niin kuin on apua Cafe Oulu -tilin luomisessa. Ja otan tuosta vähän isompi kirjainpölökky. Jos et saa tunnuksiasi toimimaan, ole hyvä ja lähetä sähköpostia osoitteeseen jari.laru@oulu.fi. Noin. Ja nytkö tätä miettii, niin näppärästipä tuosta tekee myös sen pienen käyttöottovideon, jossa näkyy, että mitä vaiheita tuo sisältää tuo käyttöotto. Ei ole hankala kuitenkaan, mutta pistetään tuosta noin, niin pistän vielä tuosta tuon Q&A:n tuohon näkyville. Tänne ei ole tullut tuota... Täällä Anna-Maja Virtanen on laittanut, että minä näen kaikkien kirjoitus, mutta en voi kirjoittaa.
Ah, täällä on tämän Etherpadin kohdalla ollut, ei voinut kirjoittaa, niin siinä on varmaan tullut Etherpadin teknisiä rajoituksia vastaan, että se ei ole laskenut enempää kirjoittajia. Mutta jatkossa me emme käytä sitä, vaan käytämme Googlen dokkaria. Ja nyt tarkemmin miettikö Google-juonnettiin, niin se on tavannut käyttää Microsoft OneDrivea, mutta menin jonkinlaiseen älylliseen paniikkiin, enkä sitä hoksannut nyt ottaa käyttöön. Mutta voi vähän semmoiselta hetteikeltä tuntua tässä vaiheessa, että mitähän tästä nyt tulee, mutta voin taata, että tämä tästä asettuu. Näin se on aina ennenkin tehnyt, että meikäläisen nämä kurssidesignit saattaa olla joskus vähän semmoisia villin tuntuisia, mutta kyllä ne sieltä sitten onko lastentarhan opettaja opiskelija valmiita omia keissejä? Meille kurssi on pakollinen, eli Krisse Niittyvuopio siellä kysyy. Nämä tosiaan näköjään ole kronologisessa järjestyksessä nämä kysymykset, niin me palataan tuosta valitse. Vastausta kirjoitetaan. Mihinkä ihmeeseen mä kirjoitan sen vastauksen? En minnekään. Juu, mä voisin tuon meidän lastentarhaopettaja S:n kanssa keskustelen, jonka kanssa on suunniteltu tämä nyt tässä periodissa alkavaa kurssikokonaisuutta, että mitä voisi olla semmoiset keissit nimenomaan lastentarhaopettaja-opiskelijoille, muutamia tuommoisia, niin mäpä otan sen agendalle ja laaditaan semmoisia. Se helpottaa. Tuota hyvä kysymys, mitä on nuo vihreät ja punaiset pallerodiasarja alla? Niin se onkin hyvä kysymys, johon on hankala ottaa kantaa. Mä itsekin sitä samaa hämmästelin, mutta todennäköisesti ne liittyy jotenkin tuohon. No niin, siellähän heti tuli näköjään pamahti mulle sähköpostia tuonne, että pitää katsoa tuota. Joo, laittakaapa mulle viestiä semmoista, jolla on ongelmia tänne tosiaan kafeeseen kirjautumissa, niin ratkotaan niitä sitten. Mutta muuten sanoisin, että tässä tämän päivän osalta, niin jos en saa jollakin Uber-ihmeellä nyt toimimaan tekniikkaa, joka on tosiaan tänään kiukutellut, niin otanpa tuolla noin, niin sieltä, ja oho, mennäkään tuonne vaan. Vielä katsotaan, että jos mä saisin tästä tuon Google Docsin puolella. Hei, näköjään pysty edelleenkään tekemään dokumentteja. Täytyypä vähän ihmetellä, että mistä tuo tuommoinen, ja odota lukke. Joo, teillä joillakin on varmaan tuo sähköpostiosoitteen kanssa hämminkiä, niin mä pistän tuon ruutujaon tuosta pois. Ja toivotan teille ilosta ja mukavaa illan jatkoa ja keskiviikkona tavataan, ja siihen mennessä usko, että itse kukainenkin saa sitten tuon kafeen toimintaa, että siinä on lähinnä kysymys tuosta, että mikä teillä on se käyttäjätunnus ja salasana hommeli siinä, niin mä teille, jotka laitatte sähköpostiviestiä, niin välitä sitten sen teidän oikeisen sähköpostin alakuosaan. Näyttää tulevan aika lailla
tasaista tahtia noita kysymyksiä, että no miten se nyt menee tuo homma, niin voisin tietenkin tehdä, no enpä tee, ei sitä kannata tietosuojasyistä laittaa listaa, missä on kaikkien osoitteet ja nimet, että sitten joku siitä tykkäisi, laittakaa mulle sähköpostiviestiä sitten kun tuota asia on siinä mielessä ongelmallinen, että se ei lähde liikkeelle. Mutta tuota, tässä nyt alkaa vähän ajatus itse kullakin tuota hidastumaan, niin tehdäänpä sillä lailla, että palataan keskiviikkona taajuudelle ja mä sitten siinä vähän valotan myös sitä niiden luentojen etsimisen tätä problematiikkaa ja palataan siihen pelillistämiseen, että miten se lähtee liikkeelle ja mitä muita elementtejä on. Ja varsinaisesti sitten ensi viikolla, kun se nyt oli sitten se harjoituksien käynnistäminen tai näiden harjoitustehtävien käynnistäminen, siinä sitten vähän demoilen noita erilaisia mahdollisuuksia ja sovelluksia, millä sitten mahdollisesti pystyisi näitä harjoituksia tekemään. Ja siinähän on kolme eri tämmöistä luento juttua, jolla tuota sitten sitä asiaa katellaan. Ja aika hyvin tuossa toimi myös tuossa Dime-kurssilla tuo Facebook-ryhmä, että siellä oli aika aktiivinen tuo keskustelu. Mutta tässä tuota itse on vähän semmoista puoliksi kepillä päähän lyödyssä tilanteesta. Meillä on tosiaan verkot pätkinyt koko päivän, kun on ollut sähkökatkoja. Ja sitten tämä Googlenkin Apps for Education, niin tänä päivänä jostain syystä on antanut välillä virheilmoituksia ja muuta, että onko aurinko tuulet vai mikä sitten hämminkiä aiheuttaa. Mutta tuota, seuraavalla kerralla toivotaan, että Murphyn laki ei ole niin julma kuin se on ollut tänä päivänä kaikkeen TVT-opetukseen liittyen. Eli ei muuta kuin keskiviikkoa kohti. Kiitos teille, jotka olitte langoilla. Niin mä tosiaan selvittelen näitä kafejuttuja ja sitten teille rovaniemeläisille, jotka olette siellä lastentarhanopettaja keissejä vaille, niin katsotaan semmoinen lähtökohta, mistä voi lähteä sitten sitä työstämään. Kiitos teille.